Täytyy ihan aluksi sanoa, että iso kiitos tälle ylistysporukalle. Mä ainakin tulin henkilökohtaisesti hyvin koskettuneeksi ja pyhäinkin saa ainakin mua koskettaa. Ja siinä mielessä, kun Juha sanoi tuossa alussa, kun mä kysyin, että onko toiveita, niin pitäisi jotenkin tuoda sitä Jumalan tulta, että sitten saa lähteä pois. Niin mä uskon, että nyt ehkä tämä tehtävä on jo ehkä suoritettu ainakin omalta kohdalta, voin näin sanoa. Mutta mun nimi on tosiaan Piipo Juha ja mä oon syntynyt täällä Oulussa ja mä oon tullut tässä seurakunnassa uskoon 2008 vuonna ja 3 vuotta sitten me muutettiin pois Oulusta Tampereelle, missä mä sitten opiskelin meidän vapaakirkon pastoritutkinnon ja nyt sitten viimeisin vuosi niin me ollaan perheen kanssa oltu tuolla Viitasaarella ja on siellä sitten nytten työntekijänä sitten palvelen siellä Viitasaaren vapaaseurakuntaa. Tuossa kuukausi sitten me oltiin tuolla Tampereen vapaakirkon kesäjuhlilla ja siellä tämä Antero Mooses Laukkanen sanoi tällä tavalla, että ihminen voi vaan syntyä kerran. Ja sitten hän sanoi, että hän on syntynyt vapaakirkkoon. Ja mä jotenkin samaistun näihin sanoihin tänään, koska mä oon itse syntynyt tähän seurakuntaan ja siinä mielessä tämä on aina itselle jollakin tavalla se koti ja tänne on aina hyvä palata ja tulla ja jotenkin on tosi hieno olla täällä tänään teidän keskellä. Mutta mennään sitten tähän saarnatekstiin tänään, mikä on tämä Johanneksen evankeliumi, mikä on täällä seurakunnassa mennyt. Ja Risto antoi mulle tämän tekstin Johannes 15, 18-16 ja 4. Ja mä aloitan tämmöisellä tarinalla, minkä mä kuulin tuossa vasta. Keräärässä tämmöisessä amerikkalaisessa teologisessa opistossa kysyttiin näitä opiskelijoilta, että mikä on kaikkein luetuin raamatun kirja Afrikassa? Ja sitten ne oppilaat miettivät siinä hetken aikaa, että voisikohan se olla vaikka roomalaiskirja. Se on vaikuttava teologinen teos. Joku sitten taas ehdotti, että ehkä se on se galatalaiskirje. Ja joku sitten pohti, että voisiko olla se Johanneksen evankeliumi. Että se on semmoinen todella taitava kirjallinen teos ja semmoinen syvällinen teos, mistä ammentaa paljon ravintoa hengelliseen elämään. Ja sitten lopulta tämä professori vastasi, että Afrikan luetuin raamatun kirja on ilmestyskirja ja Danielin kirja. Ja sitten hän perusteli sitä sillä, että Afrikassa kristityt elää vainon ja vihan alla. Ja ne on ne kirjat, mistä he saa lohtua ja voimaa elää kristittynä siellä heidän elämässänsä. Ja tämä oikeastaan tämä Johanneksen teksti tänään on semmoinen, missä Jeesus haluaa nimenomaan valmistaa näitä opetuslapsia kohtaamaan nämä vainot ja sen vihaa, mikä maailmassa on. Ja tietysti jos me ajatellaan meitä suomalaisia kristittyjä täällä tänään, niin eihän meillä ole tämmöistä ongelmaa. Ei me kohdata suoraan tämmöistä vainoa tai vihaa meidän elämässä sen takia, että me ollaan Jeesuksen seuraajia. Mutta se, mitä me kyllä kohdataan, on erilaisia mielipiteitä, mitä ihmisillä on Jeesuksesta. Ja ne mielipiteet ei aina välttämättä ole positiivisia, ja ne myös kohdistuu meihin. Ja sen takia mä ehkä ajattelen, että tämä teksti, mikä meillä tänään on edessä, niin tämä jollakin tavalla kuitenkin valmistaa meitäkin kohtaamaan niitä erilaisia mielipiteitä ja asenteita, mitä ihmisillä on Jeesusta kohtaan. Mutta luetaan tästä tämä Johanneksen evankeliumin ensimmäinen pätkä ja mä oon itse käyttänyt nykyään tämä UT2020-käännöstä, mikä tuli tuossa 3 vuotta sitten ja on tästä kyllä tykännyt ja ehkä tämä tuo vähän uusia näkökulmia, jos on teksti tuttu muuten. Jeesus siis puhuu, jos maailma vihaa teitä, niin muistattehan, että ennen teitä se on vihannut minua. Jos olisitte kotoisin maailmasta, se rakastaisi teitä ominaan. Te ette kuitenkaan ole maailmasta, koska minä olen valinnut ja pelastanut teidät omikseni maailman keskeltä. Siksi maailma vihaa teitä. Pitäkää mielessänne, mitä sanoin teille. Palvelija ei ole suurempi kuin isäntänsä. Jos minua vainottiin, vainotan teitäkin. Jos minua kuunneltiin, kuunnellaan teitäkin. He eivät tiedä, kuka minut on lähettänyt. Ensimmäisenä Jeesus sanoo tässä, että jos maailma vihaa teitä. Ja se, mitä Jeesus haluaa yksinkertaisesti sanoa, on se, että kristityille ei pitäisi olla yllätyksenä se, että hän voi kohdata vihaa ja vainoa Jeesuksen nimen tähden. Ja sitten Jeesus sanoo, että tämä viha Jeesusta ja hänen seuraajiaan kohtaan tulee maailman taholta. Ja tässä tekstissä saattaa helposti syntyä sellainen kuva, että,
että nyt tässä maailmassa ikään kuin jokainen ei-kristitty jollakin tavalla vihaa kristittyjä. Mutta tästä kuitenkaan Jeesuksen sanoissa ei ole kyse, vaan tässä Johanneksen evankeliumissa tämä maailma tarkoittaa sitä yleistä vastarintaa Jumalaa kohtaan, mikä tässä maailmassa on nähtävillä. Ja mä jotenkin itse ajattelen, että tämä vastarinta Jumalaa kohtaan usein näyttäytyy kahdella tavalla. Että on olemassa semmoista passiivista vastarintaa ja sitten on olemassa aktiivista vastarintaa. Ja tämä passiivinen vastarinta on sitä, että ihminen vaan haluaa päättää elää sillä tavalla, että hän on välinpitämätön Jumalaa kohtaan. Hän saattaa ajatella, että on vaan parempi elää elämää ja ei välittää näistä asioista ollenkaan. Parempi, että en ajattele asiaa. Ja sitten tämä aktiivinen vastarinta on sitä, että ihminen aktiivisesti ryhtyy vastustamaan Jumalaa ja jopa vainoamaan kristittyjä. Sitten Jeesus sanoi tässä jakeessa 19, että me ei olla kotoisin tästä maailmasta. Me ollaan siis vapaaehtoisesti valinneet uskoa Jeesukseen ja Jeesus on pelastanut meidät tämän maailman keskeltä. Ja tästä syystä maailma vihaa Jeesuksen omia. Jos maailma vastusti Jeesusta, niin maailma myös vastustaa Jeesuksen omia. Mä haluan kiinnittää tässä huomiota tuohon jakeeseen 21, ja siellä Jeesus sanoo tällä tavalla, että tämä kristittyjä kohtava viha kumpuaa siitä, mitä ihmiset ajattelee Jeesuksesta. Ja kun mä valmistin tätä saarnaa, niin jotenkin tämä jae niin kuin jäi mulla mieleen, ja mä alkoin pohtimaan tätä, ja mä alkoin jotenkin miettiä sitä, että semmoinen ihminen, jolla on tämmöinen negatiivinen suhtautuminen Jeesukseen, niin onko siinä kyse siitä, että hän ajattelee Jeesuksesta negatiivisesti, vai voisiko joskus olla myös kyse siitä, että hän ajattelee vain negatiivisesti kristityistä? Ja joskus voi olla sillä tavalla, että joku ihminen ajattelee aika positiivisestikin Jeesuksesta, mutta hänellä on vain jostain syystä tullut semmoinen huono kokemus kristityistä. Ja mä ajattelen, että joskus ihan oikeasti se ihmisten suhtautuminen niin kuin Jeesukseenkin voi johtua vaan siitä, että ne asiat, mitä myös tehdään Jeesuksen nimessä, niin ei ole välttämättä aina oikein. Siinä ehkä on joillekin tuttu naama, ja monet on varmaan kuullut, että kesäkuussa, tai tietää, että kesäkuussa vietettiin Pride-tapahtumaa. Ja moni teistä on kuullut, että Patrik Tiainen pahoinpideltiin tämmöisessä Pride-tapahtumassa Tallinnassa, ja hän oli siellä puhumassa tämmöisenä homokristittynä, ja sitten tämän tilaisuuden aikana hänen kimppuunsa hyökättiin. Ja sitten kun tämä hyökkääjä saatiin taltutettua, niin sitten tässä uutisotsikossa ja mitä on kuullut, niin sitten on sanottu, että tämä hyökkääjä sitten lopulta sitten vannoi kostoa Jumalan nimessä, ja hän jollakin tavalla oikein. Hän on itse Patrikin kanssa asioista samaa mieltä, että mä ehkä edustan vähän erilaista linjaa, mutta Raamattu ei koskaan anna meille oikeutta lähteä tämmöiselle vihaan tielle tai käyttää väkivaltaa, vaikka kyse olisi jaloista asiasta, että puolustaa näitä Raamatun totuuksia. Ja vaikka tämä on tietyllä tavalla tämmöinen ääritapaus, niin mä uskon, että me tarvitaan kristittynä myös semmoista nöyryyttä. Jos maailma alkaa vihaamaan meitä meidän omien toimintatapojen takia, niin silloin meillä on kyllä pikkasen myös peiliin katsomisen paikka. Ja tuossa tekstissä, mikä me äsken luettiin, niin siinä Jeesus selkeästi sanoo, että maailma vihaa meitä nimenomaan Jeesuksen maineen tähden. Ja toivottavasti maailma ei vihaa meitä meidän kristittyjen maineen tähden. Ja se, miksi tämä minua puhutteli, tämä tapahtuma on myös sen takia, että mä näen, että me eletään tällä hetkellä tämmöiseen äärimmäisen polarisoitunutta aikaa, missä on tämmöiset vahvat vastakkainasettelut. Meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä vahvasti haastetaan tämä perinteinen käsitys sukupuolesta ja seksuaalisuudesta. Ja tässä ajassa vapaakirkko puolustaa näitä perinteisiä käsityksiä. Ja mä uskon, että me tarvitaan siihen paljon viisautta ja nöyryyttä. Mutta se, mitä Jeesus on tähän asti siis sanonut meille, on se, että maailma vihaa Jeesusta ja Jeesuksen omia. Mutta ehkä se kysymys herää sitten, että miksi maailma vihaa Jeesusta? Luetaan nämä seuraavat jakeet. Jos en olisi tullut ja puhunut heille, he eivät olisi syyllisiä. Mutta nyt he eivät voi puolustella syntejään. Se, joka vihaa minua, vihaa myös isääni. Minä teen ihmisten parissa tekoja, joita kukaan muu ei ole tehnyt.
Jos en olisi tehnyt niitä, ihmiset eivät olisi syntisiä. Nyt he ovat kuitenkin nähneet tekoni, ja silti he vihaavat minua ja isääni. Näin tapahtui, jotta kävisi niin kuin heidän kirjoituksessaan sanotaan. He vihasivat minua ilman syyttä tai syytä. Yksi ehkä mahdollisuus maailman vihalle Jeesusta kohtaa on sen vuoksi, että Jeesus osoitti tämän maailman syylliseksi. Meistä jokainen on varmasti joskus kokenut syyllisyyttä, on kokenut epäonnistumista, on kokenut itsensä syntiseksi. Ja ehkä joku tälläkin hetkellä saattaa kokea semmoista syyllisyyden taakkaa jostakin asiasta. Mutta Jeesuksen tarkoitus ei ollut kuitenkaan osoittaa ihmisiä syylliseksi jokaisesta pienestä asiasta, mitä heidän elämässä mahdollisesti oli. Vaan Jeesuksen tarkoitus maan päällä oli tulla näyttämään ihmisten keskeisin synti. Tämmöinen Jumala näytti itsensä maailmalle. Ja tämä Carson sanoo, että Johanneksen evankeliumissa Jeesuksen kautta Isä Jumala näyttää itsensä maailmalle useilla erilaisilla tavoilla. Siellä nähdään, että Jeesus teki niitä hyviä tekoja, joita Isä Jumala halusi Jeesuksen tekevän. Ja sitten siellä nähdään, että Jeesus puhui niitä sanoja, joita Isä Jumala halusi meidän ihmisten kuulevan. Ja sitten siellä vielä nähdään, että Jeesuksessa tämä Isä Jumalan hyvä luonne ja hänen rakastava luonne tulee esille ja se voidaan myös nähdä. Ihmiset siis näki Jeesuksen hyvät teot. He kuuli kaikki ne hyvät saarnat ja oli vakuuttuneita niistä. Ja he näki, kuinka Jeesus kohteli ihmisiä armollisesti ja rakkaudellisesti. Mutta siitä huolimatta ne ei halunnut ottaa Jeesusta vastaan. Ja oikeastaan Jeesus kiteyttää tämän ongelman tässä Johanneksen evankeliumissa seuraavassa luvussa. Ja siellä hän sanoo tällä tavalla Johannes 16:9. Synti tarkoittaa sitä, että ihmiset eivät uskoneet minuun. Ihmisen keskeinen synti siis Jumalaa vastaan on se, että ihminen hylkää Jeesuksen. Mutta onko tämä todellinen syy vihata Jeesusta? Tässä Johanneksen evankeliumissa on nähtävillä tämmöistä pientä ironiaa. Ja Jeesus sanoo tässä jakeessa 25, että näin tapahtui, jotta kävisi niin kuin heidän kirjoituksissaan sanotaan. He vihasivat minua ilman syytä. Mihin kirjoitukseen Jeesus sitten tässä viittaa? Ja meillä on itse asiassa kaksi vaihtoehtoa, mitä teologit meille ehdottaisi. Todennäköisesti Jeesus viittaa psalmiin 35 tai psalmiin 69. Ja näitä kumpaakin psalmia itse asiassa yhdistää se, että ne on kuningas Daavidin kirjoittamia. Ja näissä kummassakin psalmissa Daavid kirjoittaa omasta kokemuksesta, missä hän oli joutunut ihmisten vihan kohteeksi ilman syytä. Ja nyt myös Jeesus samaistuu näihin Daavidin kokemuksiin. Ja samalla tavalla kuin Jeesus joutui vihan kohteeksi ilman syytä, samoin Daavid joutui omana aikana. No, tämä Johanneksen evankeliumin ironia näkyy siinä, että juutalaista rakasti Jumalaa. Hän rakasti näitä vanhan testamentin kirjoituksia, mutta siitä huolimatta he vihasivat Jeesusta, josta nämä kirjoitukset kerto. Ja sen lisäksi heillä ei ole mitään perustetta vihata Jeesusta. Jeesuksessa ei ollut yhtään mädäntynyttä luuta, jonka vuoksi hän olisi ansainnut ihmisten vihan. Eli Jeesus joutui kohtaamaan maailman vihan ilman syytä. Ja tämän vuoksi myös hänen omansa kristityt me joudutaan kohtaamaan tämä sama viha Jeesuksen maineen tähden. Ja sekin on ilman syytä. Mutta hyvä uutinen on se, että Jeesus ei jättänyt meitä yksin, vaan hän haluaa myös rohkaista meitä kestämään se viha ja se vaino, mitä maailman kohdalta saattaa tulla hänen omillensa. Luetaan tämä seuraava pätkä. Jeesus sanoo meille: minä lähetän teille rohkaisijan Isän luota. Kun totuuden henki saapuu Isän luota, hän todistaa minusta. Niin todistatte tekin, koska olette olleet kanssani alusta saakka. Olen puhunut teille näin, että te antaisi periksi. Teidät ajetaan pois synagogasta ja tulee vielä sellainenkin aika, että teidän tappajanne luulevat palvelevansa Jumalaa.
He tekevät tällaista, koska he eivät tunne isää, eivätkä minua. Olen puhunut teille näin siksi, että tuon ajan tullessa muistaisitte minun sanoneen tämän. Jeesuksen omien tehtävä on todistaa Jeesuksesta tälle maailmalle. Ja ainoa tapa tämän maailman saada todistus Jeesuksesta on tietysti meidän kautta. Ja lopulta oikeastaan kaikki kiteytyy siihen kysymykseen, että kuka Jeesus on ihmisten mielestä. Ja tämän tehtävän vuoksi me joudutaan kohtaamaan erilaisia mielipiteitä Jeesuksesta. Ja ne voi olla joskus tulla semmoisena ihmisten vihanpurkauksina, ne voi tulla erilaisena pilkkana, hylkäämisenä, vähättelynä tai muina asenteita, jotka nousee sitä kysymyksestä, että kuka Jeesus on ihmisten mielestä. Ja jotta me voitaisiin kestää nämä ihmisten asenteet ja mielipiteet, me tarvitaan tätä pyhää henkeä, minkä Jeesus on luvannut meille olemaan meidän kanssamme. Jeesus kuvailee tämän pyhän hengen tehtävää itse asiassa kreikan sanalla parakleettos, ja se varmaan aika monissa saarnoissa saattaa tulla monesti esille, mutta tämä parakleettos siis tarkoittaa puolustajaa. Ja tämä parakleettos oli kreikan kielessä semmoinen hyvin arkinen sana, mitä käytettiin semmoisessa tilanteessa, missä joku ihminen joutui oikeuteen, ja sitten tämän ihmisen avuksi tuli tämmöinen puolustaja, joka oli monesti tämmöinen asianajaja tai tämmöinen eräänlainen todistaja. Ja hän sitä tulee tämän syytetyn rinnalle puolustamaan tätä syytettyä. Ja tämä meidän UT2020 on kääntänyt tämän sana parakleettos tässä rohkaisijaksi. Ja meille se puhuu sitä, että pyhä henki siis asettuu sun rinnalle rohkaisemaan sua niissä hetkissä, kun sä joudut todistamaan Jeesuksesta tälle maailmalle. Eli pyhä henki asettuu siis sun rinnalle todistamaan sun kanssa, rohkaisemaan sua silloin, kun sä joudut kohtaan näiden ihmisten mielipiteet Jeesuksesta. Joskus kuulin tämmöisen tarinan, että kerran eräs 12-vuotias afrikkalainen tyttö oli tullut uskoa Jeesuksen Kristukseen ja hänestä halusi liittyä paikalliseen seurakuntaan. Mutta siinä maassa oli just näitä kristittyjen vainoja ja hän jotenkin pelkäsi sitä, että jos hän menee avoimesti sinne kristittyjen joukkoon, niin mitä hänelle mahtaa sitten tapahtua, että voisiko hänelle tapahtua sitten jotakin pahaa sen tähden, että hän uskoo Jeesukseen. Ja hän ja laittoi sen tulitikkurasian sisälle hopearahaan. Ja sen jälkeen sitten hän, tämä ystävä nakkasi tämän tulitikkurasian täysiä maahan ja kysyi sitten tältä tytöltä, että mitä sille hopearahalle tapahtui. Ja sitä tyttö vastasi, että ei mitään. No sen jälkeen hän sitä ystävä otti sen tulitikkurasialta maasta, nosti sen käteen ja puristi sitä lujasti sitä tulitikkurasiaa. Ja taas hän kysyi sitä tytöltä, että mitä sille hopearahalle tapahtui. Ja niin tämä tyttö vastaa, että ei sille tapahtunut mitään. Lopuksi tämä tytön ystävä heittää tämän tulitikkurasian nuotioon ja se tulitikkurasia palaa. Ja taas hän kysyi tältä tytöltä, että mitä sille hopearahalle tapahtui. Ja sitä tyttö sanoi, että ei mitään, että ei se vahingoittunut vieläkään. Ja sitten tämä tytöystävä selittää, että tämä tulitikkurasia on sun kehos ja se hopearaha on sun sielu. Että sun kehoa voidaan kyllä vahingoittaa, mutta sun sielua ei voi vahingoittaa. Että se on Jumalan kädessä, Jumala pitää siitä huolta. Mun mielestä se vaatii paljon rohkeutta uskaltaa tunnustaa Jeesus avoimesti eri tilanteissa. Varmasti vaatii rohkeutta siellä Afrikassa, sen mä sitä en usko enkä epäile yhtään, mutta se vaatii myös rohkeutta meiltä tunnustaa Jeesus siellä meidän työpaikalla tai meidän harrastuspiirissä tai koulussa tai sukulaisten parissa. Ja mä aina ihailen niitä ihmisiä, jotka uskaltaa sen avoimesti tehdä ja olla Jeesuksen omia siellä, missä he on. Vaikka siinä on se riski, että he joutuu sitten kohtaa näitä erilaisia mielipiteitä. Ja pyhä henki rohkaisi tuota tyttöä luottamaan Jeesukseen. Ja mä uskon, että pyhä henki myös rohkaisee meitä toimimaan Jeesuksen todistajana siellä, missä me ollaan. Ja pyhä henki rohkaisee meitä silloin, kun me joudutaan vaikeisiin tilanteisiin. Lopuksi sitten Jeesus vielä sanoo tässä luvussa 16 jakeessa 2, että nämä vainot Jeesuksen omia kohtaa kiihtyy myös tämmöisiin äärimmäiseksi vainoiksi. Jopa siihen pisteeseen, että ihmiset näkee sen palveluksena Jumalalle tappaa kristittyjä. Valitettavasti kristittynä
eläminen vainon alla on arkipäivää myös tänä päivänä. Ja vaikka me ei Suomessa tietystikään eletä tämmöisessä tilanteessa, niin se ei tarkoita sitä, että maailmassa tämä ei olisi totta. Open Doors on itse arvioinut, että noin joka seitsemäs kristitty elää tänä päivänä vainojen alla, ja tämä tarkoittaa lukuna sitä, että noin 360 miljoonaa kristittyä elää vainon alla. Ja tästä kuvasta me nähdään aika hyvin, että itse asiassa aika iso osa maailmasta on jollakin tavalla sellainen paikka, missä ei ole turvallista elää kristittynä. Ja nämä on niitä kristittyjä, jos me katsotaan tätä maailmankarttaa, jotka lukee sitä Danielin kirjaa ja sitä ilmestyskirjaa. Ja joskus meillä ehkä länsimaissa on tämmöinen pieni harhakuvitelma siitä, että nämä ilmestyskirjan tapahtumat ei jollakin tavalla pidä paikkansa, koska me ei täällä kohdata niitä vainoja, tai me ei kohdata sotaa tai nälänhätää. Mutta näiden kristittyjen näkökulmasta tämä ilmestyskirja on jatkuvaa arkipäivää heidän kohdallansa. Ja nämä voi olla myös niitä kristittyjä, jotka lukee tämän Johanneksen kirjan tekstiä ja saa siitä todella paljon rohkaisua, että he antaisi periksi, vaan uskaltaisi luottaa. On olla näiden kristittyjen tukena. Ja se, mitä me voidaan tehdä, niin voidaan rukoilla näiden kristittyjen puolesta, että he kestäisivät nämä vainot ja Pyhä Henki saisi rohkaista heitä. Mä muistan joskus aikanaan, me tehtiin nuorten illassa semmoinen juttu, että me kirjoitettiin ympäri maailmaa semmoisiin vankiloihin, missä oli kristittyjä, jotka oli siellä nimenomaan sen takia vangittuina. Ja me jostakin sitten saatiin nämä osoitteet ja päätettiin sitten yksi nuorten ilta, että pistetään kirjat menemään. Ja ei sieltä mun tietääkseni koskaan tullut kirjettä takaisin, mutta haluan jotenkin luottaa ja uskoa siihen, että ehkä se jotakin rohkaisi. Ja toivottavasti tässä joku kirje pääsi sitten perille sinne. En muista mihin maihin ne meni, mutta ainakin ollaan yritetty jotakin tehdä tämän asian eteen. Mutta tehdään vielä yhteenveto tästä saarnasta. Ja ensimmäisenä Jeesus sanoi, että maailma vihaa Jeesuksen seuraajia. Tällä Jeesus halusi siis valmistaa opetuslapset kohtaamaan vihaa ja vainoa. Ja tämä vaino nousee nimenomaan sen vuoksi, mitä Jeesus edustaa siitä Jeesuksen maineesta lähtien ja siitä käsiin. Ja meillä tulee olla sellaista nöyryyttä ja valmiutta siihen, että tämä vastustus ei toivon mukaan nouse siitä, että ketä me ollaan ja mitä me toimitaan kristittyinä. Ja sitten toiseksi Jeesus sanoi, että maailma vihaa Jeesusta. Ja Raamattu osoittaa, että tämä maailman viha Jeesusta kohtaan on perusteetonta. Ja samoin kuin Jeesus joutui kohtaan tätä perusteetonta vihaa maailman taholta, myös me joudutaan kohtaamaan tätä perusteetonta vihaa ja arvostelua ja mielipiteitä. Ja sitten Jeesus sanoo, että kuitenkin Pyhä Henki rohkaisee meitä kestää nämä vainot ja vihan vaikutukset. Ja vaikka me ei täällä Suomessa jouduta tietenkään kohtaan näitä, niin me joudutaan kohtaan niitä erilaisia ennakkoluuloja ja mielipiteitä, joita Jeesusta kohtaan voi ihmisillä esiintyä. Ja Pyhä Henki auttaa meitä kestämään ne ja auttaa ja rohkaisee meitä niissä tilanteissa. Oikeastaan mihin mä haluaisin lopettaa tämän saarnan on siihen, että me voitaisiin rukoilla vielä yhdessä. Ja mä haluan erityisesti nostaa kaksi rukousaihetta tämän tekstin ääreltä. Ja ensimmäinen on se, että me voitaisiin rukoilla itsemme puolesta. Me voitaisiin rukoilla, että Pyhä Henki asettuu meidän rinnalle rohkaisemaan meitä oikealla hetkellä. Ja pyydetään myös rohkeutta ja viisautta ja nöyryyttä toimia oikein. Ja toiseksi mä ajattelen, että me voitaisiin rukoilla myös vainottujen kristittyjen puolesta. Rukoillaan heille voimaa kestää ne äärimmäiset vihan ja vainon purkaukset, joita he joutuu kestämään Jeesuksen tähden. Ja rukoillaan myös heille tämä Pyhän Hengen varjelusta ja rohkaisua, mitä he tarvitsevat siellä arkipäivässä elämässä. Jos mä saan pyytää, että noustaan ylös ja rukoillaan näiden asioiden puolesta. Herra, kiitos siitä, että me saadaan olla tässä sun edessä ja me saadaan, Herra, nostaa meidän ajatukset meidän sydän sun puoleen ja pyytää sitä, että sä siunasit tänään päivänä meitä tässä, kun me ollaan yhdessä seurakuntana koolla. Mä tuohon rukoilla jokaisen puolesta, joka jollakin tavalla on kokenut sellaista vastustusta sen tähden, että hän on halunnut todistaa Jeesuksesta ja ne ihmisten reaktiot ja mielipiteet ei ole aina välttämättä kovin kivoja. Ja joskus se oikeasti myös lannistaa aika ankarastikin, että uskallanko mä todistaa Jeesuksesta. Herra, anna sille henkilölle tässä nyt rohkaisua ja anna niitä tilanteita.
kun me siellä omassa arkipäivässä elämässä, kun me kohdataan ihmisiä, on se, että täällä koulussa tai työpaikassa tai harrastusporukassa tai missä vaan, niin kiitos siitä Jeesus, että jotenkin me kuitenkin osattaisiin elää sun omina ja osattaisiin tuoda tämä sanomaan esille. Kiitos siitä, että sä et kuitenkaan Herra meitä pakota mihinkään, vaan Herra sä lempeällä tavalla johdatat meitä eteenpäin ja se oman tavallaan niin kuin persoonan kautta, niin Herra varmasti se sun rakkaus ja sun armollisuus ja se sun hyvyys saa tulla meidän kautta läsnä ja esille ihmisille. Ja Herra, kiitos siitä, että me myös saadaan nyt siunata myös sitä vainottua seurakuntaa ja niitä 360 kristittyä, jotka elää semmoisessa maassa, missä ei todellakaan ole helppoa elää kristittynä ja siellä ei todellakaan ole aina mukavia ne seuraamukset, mitä siitä tulee, että haluaa niin kuin vaan elää rauhassa sun omana. Herra, me tahdotaan rukoilla tämän tekstin ääreltä sitä, että Pyhä Henki saisi rohkaista heitä, Pyhä Henki saisi varjella heitä ja auttaa heitä kaikissa niissä tilanteissa. Kiitos siitä, Herra, että annat heille myös kestäväisyyttä kaiken sen keskellä. Ja niin kuin tuossa tekstissäkin sanottiin, että Jeesus puhuu nämä asiat opetuslapsille sen takia, että ne ei antaisi periksi. Kiitos siitä, Herra, että sulta tulee voima kaikkeen meidän elämään ja myös sulta tulee voima näille vainotuille kristityille. Jää Herra siunaa meitä tässä tilaisuuden loppuhetkessä ja anna meidän vielä kohdata sua ja tulla sun eteen niiden meidän elämän asioiden kanssa. Siunaa Herra meitä jokaista ja siunaa tätä myös tätä kesää, mitä me saadaan viettää. Jeesuksen nimessä. Aamen.